Pearson Campbell täydentää iltansa kolmannella maalilla. Hän tekee sombrerot eli hattutemput juuri jakson loppuun. Niin sanotun aurinkohattutempun. Ja mä olen siis ihan rehellisesti sanottuna niin vaikuttunut näistä fanien, katsokaa nyt näitä faneja, siis heidän intohimostaan ja heidän tilanne on siis 3-0 ja tästä maalista edelleen jaksetaan ottaa kaikki ilo irti. Siis tämä mies, joka oli meidän takana, hän oli halvaantunut ennen tätä maalia. Katsokaa tätä ei näe PK47 otteluissa. Ei näe, no kerran näin. Mutta silloin olin humalassa, myönnän sen. Ja nyt se loppu. Mutta sen näki hetken, niin näitte tämän. Ja minä voin henkilökohtaisesti sanoa... Näytäkö Reini tämän äskeisen maalin, kun jäi nyt Ylen kameraväältä kuvaamatta, että millä tavalla se syntyi? Se oli, voin demonstroida ihan lyhyesti tässä. Eli Mapuerta, maali ja El Balón, pallo, eli jalka. Tänne tuli sieltä podcastiin. Näin torjunta uudestaan. De Nueve kääntyminen. Uusi laukaus. El Kulmane ylä. Ja El Gol! Aivan huikea puoliaika on jälleen nähty, että Yle Urheilu tekee tässä voittoa sekä, no en tiedä tekeekö taloudellisesti voittoa, mutta ainakin symbolisesti tekee voittoa, kun lähettää meidät näihin otteluihin vuoden välein. Ja viime peleissä kotijoukkue teki 4 ja 5 maalia ja nyt ollaan aika hyvässä vauhdissa, koska kotijoukkue on tehnyt 3 maalia jo ensimmäisen puolen aikana. Et Reini Kuusela ja Kalle Kolina ei jätä selvästikään kylmäksi. Ihan täytyy nyt tässä vaikka hieman nolostuttaa, niin toi viimeinen maali oli niin tunteikas hetki, että jos saan tähän tuoliin lähikuvan, niin Inasen pääsi. Ihan vähän lirahti. Olen pahoillani, mutta älkää kertoko Erkalle. Potku ja isko antamassa. Mitä sanot Kuusela tilanteen vakavuudesta? No tää on hyvin vakavaa tällä hetkellä, koska jäittekö? Sieltä syntyi maalitilanne, jolloin paikka oli silloin vakava maalintekopaikka. Malaga on aloittanut nyt hyvin pirteästi. He ovat varmaan LSD:tä vetänyt tuossa tauolla, kun tosi pirteänä ja energisenä on palattu. He olivat kuin varjojen mailla ensimmäisen jakson, mutta nyt on ihan... Ja Tarje Tuomarillo jälleen tarjottu siellä. Eli keltainen kortti. Malaga on tosi yliaktiivisesti jopa jo aloittanut tänne, että näin. Joo. Ja kuten tässä jos äskeiseen vapariin vielä palataan, niin espanjalaisethan on antaneet tällaisen leikkisen lempinimen San Francisco. Just siksi nimenomaan, että hän on tällainen pyhä kaveri, joka antaa vaparit aina päin persettä, mutta samalla tavalla ja siksi hän on pyhä. Ja onko näin, että Malagan maalivahtina on tänään nähty siis kansanedustajanakin tunnettu Iker Kanervas? Ei, siis Betisin maalivahti. Betisin maalivahti on Iker Kanervas. Iker Kanervas, niin hänhän on nimenomaan kuuluisa siitä, että hänelle ei niinkään tämä torjuntatyöskentely ole koskaan ollut tärkeä. Et enemmänkin hän niin sanotusti johtaa peliä ja antaa... Hän ei ole ikinä maalivahdin estelyystä piitannut, että hän on niinku vaan silti sitkeästi painanut sinne. Joo, hän ei tosiaan torju mun mielestä. En tiedä, onko koskaan nähnyt Iker Kanerva. En tiedä, onko Kuusela nähnyt Iker Kanervaksen koskaan torjumassa minkäänlaisia palloja. Kyllähän semmoinen liimanäppi on ollut, että tarttuu ja, kyllä. Ja kyllä mun mielestä mä annan monesti, että hän pyörittelee palloja mitä palloja. Joo, siis nimenomaan hän tykkää oikein jauhaa niitä palloja käsissä. Ja joka rako on kyllä ja, siis niin harvinaista, tunkee itsensä, että... On siitä semmoinen ulottuva maalivahti. Joo, ja niinku tää on todella harvinaista maalivahdin, mutta että hyvin usein paitsiossa. Hyvin usein aivan paitsiossa on kyllä. Ja nimenomaan monesti pyörittelee palloja paitsiossa.
ei torju minkäänlaisia asioita ja täysosumia kuitenkin tulee, jos ei hänelle, niin vastustajien joukkueelle. Joo, ja Elina Kiko on hänen uusin seurakaverinsa. Joo, ja onko näin, että nyt on Chica antamassa vaparia, pelaaja, joka yleensä lähinnä pelaa Chicaa, ja he joskus jopa heittää Chicaa. Joo, kyllä, mutta hän osuessaan palloon oikealla kohdalla jalasta, niin saa yleensä hyvän vedon, mutta nyt ei ollut se päivä.